Tervetuloa ISTV ja Ruudun katsojat päivän viimeiseen peliin. Ja jos edellinen peli oli hyvätasoinen, niin uskallaisin sanoa, että tässä saattaisi olla potentiaalia vieläkin kovempaa vääntöä, ainakin tasaisuuden nimissä. Ehdottomasti. Erittäin hyvin molemmat joukkueet tänään esiintyneet. Jyrki Nurminen ja Santeri Sire aloittivat välierä hieman välikaasulla ja siitä sitten saatiin kuitenkin se pykälä silmään pelin lopussa heillä vastassaan. Liettuan kakkospari Vasiljev ja Juknevic. Ja he ovat erittäin kovatasoinen pari, vaikka maailman rankingissa eivät ole sen korkeammalla kuin 129. Ja Jyrki ja Santerin ranking on se 65, eli ei, että hieman tasaisempi vääntö odotettavissa, mitä nuo rankingit antavat olettaa. Että erittäin vakuuttavasti on tämä Liettuan pari pelannut tänään. Ensimmäinen syöttö menee Vasiljeville. Hän painaa pallon viistoon aika kovalla auktoriteetilla. Kovalla pieteetillä lähtee samalla, kun taivas lyö kirjaimellisesti tulta tuolla taustalla. Sadealue on jälleen kiertänyt Hietsun niin kuin useimmiten ennenkin ja peli päästään pelaamaan erittäin hyvissä olosuhteissa. Santeri Sireen, mahtava tuollainen puolikova nukutus tuonne rajan tuntumaan. Juknevic yrittää roikkua, mutta ei auta. Tässä tosiaan miesten puolelta 4 parasta mohikaania. On pelattu 24 joukkueella tämä kaavio tällä kertaa. Ensin modified pool play, siinä hieman typistetty lohkopeli alkuun. Ja siitä kun saatiin selville 16 parasta, tehtiin yhden tappion kaavio. Ja tässä 4. kierroksella on enää jäljellä 2 joukkuetta. Ja ratkaistaan Hietsu Openin voitto. Siinä hieman haetaan kuviopeliä, mutta ei liettualaiset siihen mene. Aika tollainen arkinen puolustus tohon palloon. Siinä ei olisi paljon vaatinut, että se olisi ollut kaksoiskosketus, mutta tuomari Suvi Rönkvist katsoi, että näin ei ollut kyseessä. Aika jäätävä pouki tosta myöskin viistoon. Kyllä, viimeistely oli todella hieno. Juknevic syöttää aivan takarajalle Santeri Sileen poimisen ja saa hienon passin Jyrkiltä ja myrkyttää viistoon. Se ei nouse sieltä enää. Hanska on auki niin sanotusti Santerilla. Ehdottomasti nähdään hieno huipennus miesten upealle turnaukselle. Jyrki Nurminen syöttää vasemman käden poukipuodustus. Ja hieno passi Santerilla. Katsokaa tuota. Aivan Jyrki Nurminen elementissään. Aivan täydellinen passi siitä Santeri Sireniltä. Se vasemman käden pouki ei ollut aivan täydellinen, mutta Santeri kyllä pumppaa sen hihalla sinne aivan jiiriin. 3-3. Finaali on saanut arvoisensa alun. Jyrki Nurminen, edelleen Vasiljev on kohteena. Näistä liettualaisista ehkä Vasiljev on se taitavampi passari, joten ehkä se on looginen syöttökohde myös. Juknevic on enemmän tämmöinen perus hihatuuppari tuossa passihommassa, mutta toki se pallo on kohdallaan ja kaverilla tuo tuntuma tuossa hanskassa on aika hyvä. Ehdottoman hyvä on kyllä. Hypärin kaivaa Vasiljevia. Se toimii. 5-3. Vasiljev jatkaa. Santerille menee. Todella hyvä nosto. Passi on kohdallaan ja viistoon. Kovaa tulee. Siellä hieman torjuu ja Juknevic katselee, että pallo tuli viistoon. Sinulla oli viisto, miksi et nosta sitä, jos tulkitsin tätä ilmettä oikein? Pallo tulee kohti, sinä et laita käsiä eteen. Miksi näin? No, kova lyöntihän se oli. Santeri Sireen. Leijaa siihen pelaajien väliin, Vasiljev nostaa, pallo menee vastapalloksi ja Jyrki tarjoilee sinne. Erittäin hyvä passi Santerille, mutta nyt tämä Kondori Kotka liitää jälleen paikalle ja ottaa molempiin käsiin, vaikka ne ovat noin puoli metriä eri paikassa. Kyllä. Katsokaapa tätä. Siinä se oli. Erittäin taitava kaveri. Näyttää vähän, että heittelee käsiä minne sattuu, mutta tuolla prosentilla jos tarttuu, niin saa heitellä. Noi, sieltä nousee. Aika marja poiminta oli siinä kyseessä. Osuuko Santeriin? Hyvä pyssykät, mikä tilanne. Järjettömän korkea puolustus siellä. Ei taida osua Santeriin. Santerin käsi, joka oli pitkäksi.
Aika lähellä kävi Santerin käsiä, mutta ilmeisesti ei osunut. Ja seuraava syöttö meneekin sitten pitkäksi ja Vasiljev pääsee jälleen syöttämään. Nähdäänkö hyppysyöttöä niin kuin edellisellä kerralla? Eiköhän, koska se tuotti hyvin tulosta. Sieltä se tulee rajalle tällä kertaa. Aika hyvin lähti rajaa kohti, mutta ei vaan aivan selvittänyt tuota verkkoa. Hyppysyöttöä nyt tässä finaalivaiheessa. Päättely tähän mennessä. Santeri Sirén. Lyhyt syöttö Vasiljeville. Juknevits tarjoilee tuon peruspassi tuohon keskelle. Ja vielä tulee tuleeko yli siitä kyllä? Aikamoista jonglööri meininkiä. Katsokaas tuota pallorallia. Nähdäänkö vielä hidastuttuna? Katsokaa millä se jalalla varmistetaan, jalalla passataan ja hihalla toimitetaan. Ja siinä vaiheessa sitten Santeri lipsauttaa sen yli sen pallon. 8-6 kyllä. Finaali on saanut erittäin hienon alun ja vierasjoukkue Liettuasta on hieman pienessä johtoasemassa. Mutta Suomi on edelleen hyvin kannoilla. Santeri nostaa passi tuo korkea, minkä hän peruspassina haluaa. Ja erittäin nätti rajatsekki. Erittäin aivan maailmanluokan suoritus. Lähtee korkealta ja tippuu vastustamattomasti sinne kenttään. Tilanne 7-8, Jyrki Nurminen syöttää ja sinne väliin. Vasiljev hakee sen, haluaa sen pallon ja nyt se naulataan siihen. Santeri heittää rajalle kädet lopussa ja se ei ole kättä, ei ole jalkaa edessä tällä kertaa. Kahdeksan kahdeksan. Hyvin menee heittomerkkiin. Heittoviisto on tällä kertaa. Jyrki hakee pallon, mutta nyt tapahtuu työtapaturma ammattilaismiehellekin näköjään. Joo. Tällä kertaa näin kohtuu se karkeasti vielä. Kyllä. Onneksi ei käynyt tämän vakavampaa. Joo. 9-8. Pelataan hieman nopeampi passi, jonka Jyrki poukkaa sinne viistoon, mutta kyllä Vasiljevillakin on jalka käy kuin singeri parhaimmillaan. Juknevits näyttää tuota normaalisti torjua, mutta näyttää, että häneltä puolustuskin onnistuu. Mahtava yläpuolustus myös Santerilta ja nyt tulee lapa. Kyllä, Juknevits on kyllä nyt elementissään. Mitä tekee mies? Poika hassuttaa ja kyllä yleisö osaa arvostaa tätä. Siinä molemmilla puolin verkkoa aivan uskomattomia suorituksia. Aivan uskomattomia suorituksia, katsokaa tätä. Tippuu aivan siihen verkon juureen. Siinä on vielä vaihde silmässä, tai vapaalla ehkä, ei mennyt eteenpäin ainakaan silmään. Pekka Piipunkin tuuletus kalvahtaa tuota huutoa. Kyllä. Siinä Nurminen Sireen katsoi, että tuon tuuletuksen jälkeen on parempi ottaa pikku aika lisää ja vilvoitella siellä vastustajan hyvän olon tunnetta ja katsoa, että minkälainen syöttö sieltä aika lisän jälkeen saadaan aikaiseksi. Tässä vielä meille hieno pallo. Joka loppuu aivan uskomattoman. Siinä pikkusen arvotaan. Tuo on semmoinen pallo, mihin ei ole varaa arpoa. Siihen pitää molempien mennä ja vaikka kolauttaa päät yhteen. Muuten se pallo ei nouse sieltä. Tiedän, että ystäväni Jari Korhonen 40V Siilinjärvellä. Onnittelut muuten Jarille. Onnea Jari. Ei arvostaisi tuolta suoritusta, mutta Jari, oli se silti hienoa. Kaikille ei ole luotu samanlaista hanskaa. Ei missään nimessä. No niin, Nurminen Sirénin ottama aika lisää on ohi ja pääsemme jatkamaan. Tilanne 10-8. Liettulaiset syöttävät. Santeri on tällä kertaa kohteena. Upea torjunta. Juknevits jälleen kerran levittää hieman käsiään. Mistä tuo mies tietää, että ehkä hän vaan haluaa sulkea isompaa aluetta, mutta jotenkin itsellä tuntuu, vaikka yritän sulkea niitä käsiä, niin aina tulee välistä. En tiedä, on mahtava, se mahtava torjua kyllä. On. En tiedä, mistä se ero teidän välillä tulee, mutta jostakin se tulee. 9-11. Molemmat nuoria ja lahjakkaita. Nähdään aivan kerta kaikkiaan loistavaa Jetsu Openin miesten finaali. Mahtava huipennus tälle viikonlopulle. Puhutaanko jopa ottelujen ottelusta?
ainakin viime vuosien ottelusta, ainakin kaikki ainekset on kyseessä. Nyt vaan vaatii, että molemmat vääntävät aivan tappiin asti. 12-9, 21 palloa on pelattu ja joukkueet vetäytyvät jälleen aika lisälle siellä. Aika lisälle siellä. Liettua joukkue on nimikkokulmauksessaan tuolla ravintola Fat Lizardin valkoisessa kulmauksessa. Ja Nurminen Sireen on täällä Panimon puolella vihreässä kulmauksessa. Siellä hieman hengästyttää poikia ja otetaan pikkasen urheilujuomaa. Ja haluan, että sen jälkeen rupeaa taas tapahtumaan. Tässä on kyllä hieno otatus tähän iltaan tarjolla. Joo, ja mielenkiintoista asetelmista lähdetään tosiaan. Ymmärtääkseni edellinen kohtaaminen tämän kvartetin kesken päättyy kuitenkin Nurminen Sireenin voittoon. Kyllä, Nurminen Sireen voitti muistaakseni 2-0 tuolla Viron kiertueen turnauksen. Ja sielläkin molemmat erät olivat erittäin tiukkoja, eli tiukka peli tässä oli odotettavissa ja tiukka peli tässä on tulossa. Ja liettualaisten pelasivat tuon välierän aivan huipputasolla ja Jyrki ja Santeri hieman hakivat asetelmia vielä, mutta katsotaan mihin tämä peli kehittyy. Santerille mennään. Hieno rajapoukki sinne, näkee tilanteen, tyhjän paikan ja sijoittaa se sinne Juknevitsin taakse, eikä myöskään Vasiljevillä ole mitään mahdollista tuohon palloon. Yhden askeleen hän ottaa, mutta huomaa, että kun toinenkaan ei riittäisi kiinni tuohon palloon, niin annetaan olla tämän kerran. Juknevits, aikamoinen. Härskikääntö, sanotaanko näin. Joo. Tolla tavalla se kattilyönti pitää lyödä. Näin se on. Se lähtee alaspäin. Ja se donkataan sinne alaspäin. Vasiljev jatkaa. Nyt on hyppysyöttö lyöty naftaliiniin toistaiseksi. Nopea laitapassi ja nyt tuo kondoritorjunta ei enää toimi siellä. Juknevits ottaa hieman siipeensä sinne. 11-13. Siinä ehdottomasti Nurminen Sireenin vahvuutta. Tällaista nopeaa laitapeliä pakottaa lähinnä torjua tekemään. Lähinnä sellainen monipuolisuus, että on variaatioita useampia, jos eikä aina pelata sitä peruskuviota. Nyt on hieman ongelmia liettualaisilla. Ei häiritse. Lokkikaan tuota sideouttia. 14-11. Mutta kun hyppää tuon metri, niin se helpottaa kummasti tuolla ylhäällä noita suoritteita. Santerin kautta ilmeisesti edelleen mennään. Rajamerkki. Takapassia. Juknevits kurottaa. Ei ole toisella puolella. Ei Ahnedi liikaa siinä. Suvi Rönkvist näyttää. Tässä nähdään hyvin kamerasta tilanne. On korkealla. Nyt vaaditaan jo venymistä kyllä Jyrki Nurminen, Santeri Sireen. 4 pistettä tappiolla. Kyllä, muistetaan, että peli on vasta nuori. Toisessa erässä aletaan otattamaan sitten, että löytyykö sieltä puristuksia tälle päivään vai ei löydy. Joo, ei sinällään lähdetä vielä hautaamaan tässä tätä meidän mahdollisuuksia. Etenkään elävältä, että ei. Kyllähän tässä ehdottomasti vielä mahdollisuuksia on vaikka mihin. Kyllä, mutta Liettu on selvästi tullut tänne Suomeen pelaamaan tosissaan, eikä mitään, ei millekään hassuttelemaan tai juomahakureissulle ei ole lähdetty. Että. Joo, ei tässä ollut tullut tänne halvan viinan perään. Hieno poukki siinä rajalle Santerilta. 12-16. Nyt vaaditaan sitä Jyrki Nurmisen perään kuuluttamaan myrkkyleijaa tähän paikkaan. No. Katsotaan löytyykö se sieltä. Aika paha se onkin. On paha. Vasiljevin hiha lipsuu. Katsotaan mitä tämä ihmemies keksii. Aika hyvä lyönti sinne takakulmalle, mutta ei ota mitään ylimääräistä riskiä. Hän hakee seuraavan pallon ylös ja sijoittaa sen rajalle, mutta Jyrki on siellä kunnon Uno loikalla ja naulaa sen leveäksi. Vasiljev on kyllä todellinen herrasmies, pakko nostaa hattua. En kyllä itse nähnyt lainkaan tuota kosketusta, mutta hän nostaa käden pystyyn ja sanoo, että hiukan epäile, olisiko Jyrki Nurminenkaan tunnistanut tuota. Kyllä, siinä ehkä ei ollut täysin ansaittu, mutta otetaan kaikki, mitä tulee. Kyllä me otetaan. 13-16. Hienosti Vasiljev kokoaa itsensä. Se on helppo pelata, kun on puhdas omatunto. Nimenomaan. Itse en tiedä tuosta mistä pitää, mutta 17-13. Santeri Sireen saa edelleen ruokaa. Hieno passi ja lähtee kokeilemaan, miten ne kondorisiivet kantaa siellä rajan puolella. Ja siellä vaan höyhenpöllyä ja nyt pallo on rajalla.
Aivan loistava löyntikerta kaikkiaan Santeri Sireniltä. Kyllä, nimi. Mutta kertoo myös Jyrkistä jonkin verran, että miten paljon häntä arvostetaan, että hän ei juurikaan syöttiä ole saanut. Että joo. Santeri on saanut kaikki. Toki taktiikka on toiminut, kun taululla on nyt tällä hetkellä tämän S:n jälkeen 15-17 lukemat. Santeri Siren. Ja liettualaiset ottavat aikalisan tähän väliin, mikä on varmasti aivan fiksua, koska näyttäisi, että uinuva Suomen karhu on heräämässä. Kyllä. Selkeästi Vasilevia on pommitettu kyllä koko ottelu, että joo. Ehkä se on se Juknevitsin hihapassi, mikä siellä on vähän perinteisempi kuin Vasilevilta. Sieltä löytyy sormilla hieman helpommin sitä monipuolista nopeata laitapassia, mitä Juknevitsin kanssa ovat pelanneet. Mutta kyllä mä uskon, että Jyrki ja Santeri tässä syttyy. Jos ei tässä erässä, niin viimeistään seuraavassa. Ja nyt olisi vielä paikat syttyä tämän kotilöisen edessä. Hienossa kelissä, uskomattomassa viikonlopussa, niin vielä lyödä se kunnon roihu sinne pönttöön. Kyllä, kyllä. Ehdottomasti eroa on 2 pistettä. Vielä pitää tehdä kovasti töitä. Ilmaiseksi ei tule mitään. Liettuan pojat on sen näyttäneet, että ei missään nimessä edes tämä meidän kylmälaukun sisältö. Mutta sieltä hienosti kaveri nostaa kuitenkin pallon ylös ja kovaa tulee. Ei saa syötellä rikki kyllä nyt tuota Vasilevin hihaa. Siellä on 1-2 pientä lipsausta tullut, mutta ei mitenkään. Ei kovinkaan montaa. Aika eläitöntä ja varmaan on ollut liettualaisten peli tässä vaiheessa. Katsotaan mihin Juknevits syöttönsä suuntaan. Santerille edelleen mennään. Tuo ei ota kyllä sormiin, tuota ei enää myönnä kukaan osumaksi. Ei missään nimessä. Kaikkiensa kyllä Juknevits yritti, mutta harmillinen Santerin lyönti karkaa. Joo, harmillinen virhe tähän paikkaan, se käytännössä paketoi. Lähes paketoi tämän erän. Mutta Jyrki ja Santeri on kyllä sellainen die hard pari, että ei tässä voida, ei tässä voida vielä mummoa kuolleeksi julistaa niin sanotusti. Ei missään nimessä, eikä väkeen laiteta. 16-19, loistava Santeri Sirenin. Katsokaas tuolta Rainbow Shot. Kyllä, aivan uskomattoman hienosti hän laittaa sen sinne. Siellä Vasiljev hieman varastaa ja pallo on kulmassa. 16-19, vaatii syöttöruudussa kovaa arsenaalia, mutta ei Vasiljevin hiha, ei värähdäkään. Laittaa pallo elettömästi rajalle. Siellä Jasper Keskitalo pysäyttää pallon ja laittaa sen eteenpäin erittäin elettömästi myös. Erittäin elettömästi. Jasperille pitää antaa myös kredittiä. On hyvät tanssiliikkeet ollut tuossa aina, kun DJ Ville valinta sopii kohdalleen. Kyllä. Ja eräpallotilanteessa ollaan siis. Vasiljev kaivaa. Nyt hieman lipsuu Juknevitsillä, mutta vielä vaan. Kyllä, sieltä. Oi. Mikä mies tämä on tämä Juknevits? Mistä näitä löytyy? Siellä Ristijärven mieskin toteaa, että jos tästä vielä hidastus saadaan, niin katsokaa miten erillään nuo kädet ovat. Ja silti se on sun molempien käsiä, se on kentässä. No, aivan ihmemies. Huhu. Mitähän toisessa erässä on luvassa, kun ensimmäisessä nähtiin jo tällaisia palloja. Toivottavasti nähdään Suomen joukkueen osalta pieni tasonnosto. Vastustaja pelaa erittäin hyvin ja tämmöisellä niin sanotulla virkamiespalloilla ei tänään kyllä voittoa tule. Joo, ei missään nimessä. Että kyllä nyt vastustaja pelaa erittäin korkeatasoista beachballa. Ei Jyrki ja Santerikaan huonoa pelaa syötöt. On ollut hyviä ja hyökkäyssuorituksessa ei ole ollut mitään sellaista isoa ongelmaa, mutta nyt pitäisi vaan pystyä ylittämään se oma taso. Tässä kaveri pelaa niin hyvällä levelillä tällä hetkellä. Kyllä. Jatketaan spekulaatiota seuraavassa erässä. Eli aivan hetken kuluttua. Just in time tullaan takaisin tänne Hietaniemeen. Toinen erä on valmis alkamaan. Nyt on todellinen haaste heitetty tänne Nurminen Sirenin puolelle. Katsotaan miten pojat vastaavat. Ensimmäinen syöttö menee hieman yllättäen Jyrkille. Ja Santeri hoitaa jatkopallon. 1-0. Tästä on hyvä lähteä eteenpäin. Kyllä mä uskon, että Suomen ykköspari herää tähän peliin ja lähtee oikeasti viemään tätä toista erää nyt. Isännän otteen niin sanotusti. Tämä on kuitenkin pojat on HBV:n ansiokkaita jäseniä ja näilläkin kentillä käyvät säännöllisesti myllyttämässä. Jäsenmaksut on maksettu tälle vuotta. Juurikin näin.
hienosti Vasile laittaa pallon kenttään kuitenkin. 1-1 mennään toista erää. Joo, ei tässä tällä hetkellä ole merkkiä semmoista notkahduksesta tulossa tällä Liettuan parilla, vaan se vaatii sen tason noston täältä Suomen puolelta. Kyllä, ja tommosia helppoja virheitä ei ole varaa tehdä kyllä, minkä Santeri tuossa. Kyllä, siinä hieman tsekkasi pikkasen pitkäksi. Hieman lipsahti pitkäksi aivan semmoista perushyvästä paikasta. Santerille vaihdetaan tuossa, yksi syötti lipsahti Jyrkille ja taas mennään Santerin kautta. Takapassi ja viistoon neulominen on kyllä Santerilla aika hyvin toiminut tässä pelissä. On. Ja yleensäkin urallaan, että tuon, sillä aukeaa sinne hieman tilaa ja tälläkin kertaa. Olisiko tässä kenties tämä Junkkevits Vasiljevin torjunta taktiikka ja miksei syöttävät Santerille, niin on se, että tulee kuitenkin aika paljon suoria lyöntiä ja kovia lyöntiä. Ja toi Junkkevitsin torjunta on kyllä aivan maailmanluokkaa. Se soveltuu siihen, että kyllä pakko sanoa, että poikien rankingi ehkä hieman laahaa perässä. Että mä luulen, että kun koronat on selätetty ja turnaukset alkaa pyörimään, niin näillä pojilla saattaa rankingi noustakin jonkin verran. Hyvin vetää sieltä sivukädestä nyt Santeri Sireen pisteen ja 3-3. Paljonko täältä niitä maailmankiertueen pisteitä saikaan? No täältä niitä nyt ei valitettavasti tule, koska tämä Suomen kiertue ei ole varsinaisesti FIVB:n sanktioima kiertue. Niin täältä niitä ei valitettavasti tule edes niitä hajapisteitä. Nyt Vasiljevin toi viistopoukki, mikä on nähty pari kertaa erittäin jyrkkänä versiona, niin jää, menee leveäksi. Alkaako tämä Vasiljevin kuumotus tuottaa tulosta, koska pojat ovat koko ottelun alun ainakin häntä painostaneet. Ja sinne uudestaan ja hihaa hieman oksii. Passi on kyllä hyvä. On loistavaa passia. Mistä hän taikoo hihalla tuohon ranteella, napsauttaa sen aivan tuohon pintaan ja korkeana. Ja kaverihan neuloo sen totta kai alaviistoon. En tiedä mihin sormiteippiin se osuu se pallo, mutta joo, aivan mutta on hyvät tai ranneteipit kaverilla. Että vähän ranteella vähemmentää sitä rannepassia ehkä hieman, jos kolahtaa siihen vaivaisen luuhun. Santerille mennään ja nyt tulee viistoon, mutta Vasiljev poimi sen kun Marjan sinne pystyy. Nyt on joku verkossa, en tiedä kuka. Se on Vasiljev, Juhani Lume, Jana Armoa. Tuo Stihl-yhtyeen komea kosketinsoittaja. Joo, koko uljaudessaan siinä. Verkkotuomarina siis Juhani Lume ja päätuomarina Suvi Rönnqvist. Santeri Sireen joutuu hieman linssejään kuivailemaan siinä, sen verran ilmeisesti oli verkolla actionia, että sinne joku hikipisara saattoi tipahtaa. 5-4 Suomi johtaa. Tästä se lähtee. Yleisö mukaan, Pekka Rantala liekittää yleisöä mukaan kannustukseen. Ja myös Antia saa katsomassa, kun hän pysyy siellä omassa koronakuplassaan. Mennään ISTV:llä kautta ruudussa miesten finaalia. Pietsu Openissa pelataan aivan upeissa puitteissa. Ja erittäin kova tasoinen ottelu meillä käynnissä. Kyllä. Siinä on se viistokääntö, mikä se käännetään olkapäällä, kun olkapää toimii. Niin mennään suoralla vauhdilla ja olkapäällä käännetään viime hetkessä palloviistoon. Joo, tästä tulee ihan uudenlaisia teknologioita, joita sitten voidaan täällä Suomessa soveltaa sitten tulevaisuudessa toivon mukaan. Kuuluu vaan davai. Ja klassinen davai-kannustus, mutta se ei nyt tällä kertaa auttanut tuohon. Junkkevits teki harmillisen virheen, siinä pahoittelee sitä. Ilmeisesti tällä kertaa ei osunut tuohon pehmentämään teippiin. Ei auta kuitenkaan tässä pallossa. 6-5. Nurminen Sireen johtaa. 6-5. Hieman nyt Vasiljevin hiha alkaa inhimillisyyden merkkejä osoittaa, mutta hyökkäyspeli on edelleen aika timanttisella tasolla. Tässä on siis Liettuan pari päättää tässä pisteen. He pelaavat tässä turnauksessa nimellä Team Fat Lizard Restaurant, eli ravintola, ja heillä vastassaan Team TMR Invest, eli Nurminen Sireen. Hieno lyhyt pouki, mutta kyllä Vasiljev ei täysin lue sitä, mutta kyllä noutaa palloa. Jyrki tekee saman toisella puolella. Nyt saa free ballin liettualaisjoukkueen ja naulaa sen rajalle. Eleetön kädenliike on kaverilla kyllä. Joo, siinä nopea, on nopea kuin koobra isku. Nimenomaan. En voisi paremmin tuota tituleerata. Kyllä hienosti pyörii olkapää kaverilla. Ei voi kuin kateellisena katsoa. No ei todellakaan. Junkkevits
työntää palloa edelleen Sireen. Nyt pelaa laitapassi. Hieman kirri kiinni menee. Ja Juknevic nappaa sen kiinni. Siinä Jyrkinin hihapassi lipsahtaa hieman lähelle verkkoa ja Santeri on ongelmissa, koska jos pelataan nopeaa laitapassia, niin korkeudella ei oikein pääse yli. Ja jos se on pinnassa, niin se hyvä torja ottaa sen kiinni. Ja Juknevic on todettu sellaiseksi jo tänään moneen otteeseen. Kyllä siinä olisi tarvittu semmoinen aina löytyy suuntia tyyppinen suoritus. Kyllä, joku semmoinen kekkostyyppinen kalastus tuonne niin kuin tuonne pääkatsomon suuntaan olisi voinut toimia siinä. Pikkasen takaviistoon lyönti, niin todennäköisesti siitä olisi piste. Kyllä. Tai härski pallosta kiinniotto ja veivaus. Kyllä. Mutta me ei olla mitään valmentajia ja meidän kulma, selostuspiste on kyllä aika lähellä tuota Jyrkiä ja Santeri, mutta mä luulen, että hei meidän vinkkejä kaipaa tässä vaiheessa, vaan heillä on, keinot on kyllä tiedossa, mutta toteutus on vaan, että miten se saadaan toimitettua, niin se on se. Joo, kyllä nämä menee ihan toiselle foorumille nämä jutut. Mutta hyvän haasteen kyllä Liettua heittää tässä Suomen joukkue, eli Jyrki Nurminen ja Santeri Sireen johtivat 6-5 ja nyt liettualaiset ovat ottaneet yhden sideoutin ja sitten sen jälkeen tekivät ne kaksi pistettä sinne omaan laariin. Eli 8-6 tilanteessa jatketaan ottelun toista erää. Ensimmäisen siis veivät liettualaiset ja odotellaan tässä, että Suomen joukkue nousee peliin taistelemaan mukaan pelin voitosta. Klassista Santeri Sireniä. Nelospaikan viistolyönti. Hienosti Santeri kääntää sen sinne viistoon, vaikka passi hieman näytti jopa olevan tikun ulkopuolella, niin vielä sieltä löytyi se kulma, millä se saadaan kuolemaan. Hakasen Kari sanoisi, että minä opetin tuon aikanaan Santeri Sirenille tuon viistolyönnin. Kyllä, varmaan on Vasilieville käynyt tuon hyppysyötä opettamassa. Mä veikkaan kanssa joo, siellä samalla rehteellä ollut. Nyt Santeri Siren donkkaa pallon. Ja yleisö villiintyy suorastaan tästä suorituksesta. Aivan huikea hieno suoritus. Kyllä näistä voisi antaa jopa 2 pistettä tällaisista. Kyllä. Aivan hieno donki. Katsotaan miten, onko Vasiljev nyt pihdeissä. Nyt mennään Juknevicin suuntaan. Minkälaista kuviota kaveri pelaa. Aivan peruskuviolla mennään ja korkealta. Korkealta hyvällä kaarella siihen torjunnan taakse lyhyt tsekki. Joo. Ei voi sanoa padetsekki, lähti sen verran korkealta. Kaari oli sama, mutta siellä tavallaan se kosketuspiste oli jossakin. Oli vähän eri paikassa. Santeri ottaa. Oi. Taas kerran heittää käden eteen. Tämä on kyllä aivan ihme mies. Tämä on nyt MacGyveriksi, kun tämä pitää tituleerata. En tiedä, mikä sveitsiläinen linkkupeitsi siellä on takataskussa, mutta heittää kyllä aivan upeasti. Katsokaa, miten hän heittää tuon vasemman kätensä tuohon Santerin viistohyökkäyksen. Harri Suonikko hymyilee tuolla katsomassa, että kyllä minäkin. Kyllä. Opettaa Simo Viljamaalle näitä konnan koukkuja. Joo, Santerilta hieno taito sinne viistoon. Peli ei ole vielä pelattu tässä. Tullaan näkemään vielä. Yleensä kun peli menee tiukaksi, niin Jyrki rupeaa hakemaan muutaman ekstra puolustuksen. Tänään niitä ei ole vielä hirveätä määrää nähty, että nyt ehkä... Toivottavasti Jyrki kuulee tämän kommentin kyllä. Kuitenkin. On kyllä molemmat aika tällaista fyysisiä ilmestyksiä nämä Juknevic ja Vasiljev. Että pitääkö kohta jo, mitä olet mieltä, vaihtaa syöttökohdetta? Että nyt on kokeiltu tätä olevinaan helpompaa kaveria tässä puolitoista erää ja vähän ollaan takamatkalla. Näin, jos Suomen värisillä laseilla katsotaan tätä ottelua, niin kuin usein katsotaan. Vasiljev on siellä pallossa alla, mutta ei saa sitä omalle puolelle. 10-11. Mennään tekniselle aikalisälle. Ja tässä vaiheessa hieman siellä ehkä enemmän miettelijänä ovat Jyrki Nurminen ja Santeri Siren. Että luulen, että Liettuan pojilla on tuo pelisuunnitelma hieman selkeämpi, mutta Suomen pojat joutuu hieman miettimään sitä, minkälaista kärmeskeittoista tässä lähdetään keittämään. Joo, ei se kyllä tuolla pelkällä Red Bullilla, mitä Santeri tuossa kittaa puoli tölkkiä naamaansa, niin yksistään se ei ainakaan vie tätä hommaa maaliin.
koska kyllä vastustajan peli on todella varmaa tällä hetkellä. Ero on toki vain yksi piste taulussa. Ei, joo, se on ihan totta, että ero taululla ei ole. Se vaatii sen yhden jatkopallopuolustuksen ja yhden jatkopallotapon. Siitä tulee se taas se oma boosti siihen omaan peliin. Ja kaverilla pikkusen selkä notkahtaa, niin ei se sen enempää vaadi. Ei vähempää eikä enempää, joo. Mutta sillä se lähtee se muutos. Muutos on mahdollinen. Kyllä, muutos on mahdollisuus. Kyllä. Katsotaan, miten pojat näitä meidän teesejä toteuttavat. Ja. Jasper Keskitalo käy siellä antamassa pikku tsemppiläpyn vielä pallopoika töidensä ohessa Santerille. Katsotaan, auttaako se tässä seuraavassa syötössä. Hyvän näköinen leija ja Vasiljev on edelleen kohteena. Tuuttaa viistoon, mutta ei saa Jyrki tuota palloa nostettua. En tiedä, häiritseekö tuo ilta-aurinko, joka on alkanut laskea tuonne Hietaniemen rannan ylle. Ja on juuri tuonne, hieman tuonne kahvilan puoliselle puolelle saattaa vaikuttaa. Tuokin pallo hieman näyttäisi siltä, että siinä oli pientä efektiä. Ja helpohko virhe siihen sitten rättiin. Tuossa todella harmillinen virhe tuohon paikkaan. Koska oli vaikea tilanne tässä vaiheessa toimitus. Takakentälle, keskelle taakse, keskelle taakse tai jopa tuonne rajakulmaan, niin olisi ollut aika. Ero on 3 pistettä. Joo. Hienosti Jyrki pelastaa siinä vielä heikon noston passiksi, mutta ei se auta nyt. Sen verran fyysinen joukkue on, että nyt etenkin Hietsun kovalla hiekalla, niin tuntuu dominoivan. Erittäin hyvällä fysiikalla hakee nuo pallot ylös. Myös jalka liikkuu kyllä. Sitten syöttövirhe siihen, mutta 3 pistettä on edelleen erona. 11-14. Jyrki Nurminen astelee syöttelemään. Ja toivottavasti ei vaan syöttele, vaan laittaa todella pahaa. Kyllä sieltä vaan hyvin kaveri nostaa. Ei sitä hihaa nyt ole niin kuin niiden aivan yksittäisten lapsusten lisäksi saatu rikki kyllä Vasiljevilta, että en tiedä. Kyllä mä kokeilisin vielä tämän Juknevitsin, vaikka että kyllähän se hiha saattaisi hänelläkin oksahtaa, jos hän ei ole syöttöä tässä pari erää saanut. Joo, ja sitten sen lisäksi pitäisi vielä lyödä pallokin kenttää, että ehdottomasti kyllä. Vähän mutta taktista monipuolisuutta tarvittaisi tähän. Kyllä, erään loppuun. Selkämme takana Jussi Tommola lasittuneen silmin tuijottaa kentälle. En tiedä, mitä miehen päässä liikkuu. Mutta nyt katsotaan, mitä mieltä liikkuu Santeri Sirenin päässä ja miten tämä ottelu vielä käännetään. Erittäin hyvä lyhyt syöttö Vasiljeville. Sitä pelataan pystypassi keskelle kenttää. Mutta kyllä tässä nyt vähän haiskahtaa se, että ei aivan torinalla päästä kiinni tuohon millään. Että tulee sen verran hyviä hyökkäyksiä vastustajalta ja jyrkkiin kulmiin, että se pitäisi melkein torinalla ottaa kiinni, jos ne meinaa ottaa kiinni. Joo, kyllä se nyt vaatisi jotain. Ja Jyrkillä nyt on lasit viedissä sinne. Ottaa lasit pois. Ja siinä tässä Bolle saa arvokasta ruutuaikaa, sanotaan näin. Jyrki lähtee toisesta. Otetaan pallo pois. Kaikki on vielä mahdollista. 13-16. Tästä se lähtee. 13-16. Katsotaan, onko nyt Juknevitsin vuoro saada palloa. On se vähän ihmeellistä, jos syötetään yhdelle miehelle koko peliä ja hävitään 2-0. Ei saa vieläkään. Vasiljev. Hiepikku oksa. Hyvin korjaa passilla. Passilla Juknevits ja Vasiljev neuloo palloa. Vasiljev. On kyllä elettömän varma ja erittäin fyysinen joukkue. Joo, tässä nähdään ehkä niitä eroja joukkueiden välillä, että hän on myös puolustanut tuon tyyppiset lyönnit tässä erässä ja tässä pelissä aika hyvin. Jyrki ei niitä nyt osannut vaan ylös tällä kertaa. Joo, siinä on sitä Santeri Sirenin parasta osaamista. Tuollainen erittäin kova lyönti tuonne aika lähelle sivurajaa ja vaikea sitä on puolustaa. 14-17. Täällä vielä Pekka Rantala ja DJ Ville yrittävät saada yleisöä mukaan.
tähän Liettuan kaatotalkoisiin, mutta liettualaiset ovat selvästi eri mieltä. Joo, nyt siinä kokeiltiin Juknevitsiä kyllä. Ja pieniä inhimillisyyden merkkejä siinä oli havaittavissa, mutta hienosti hoitaa tuon suorituksen. Kyllä. Santeri laittaa sinne rajatsekin. Silkin pehmeillä käsillään. Mutta nyt se vaatii sen... Vaatii syöttökulmasta kovia ratkaisuja, muuten tämä peli ei käy. Se on ässä. Tästä se vielä kääntyy, jos yleisö pääsee kovaan liekkiin ja Jyrki syttyy pelaamaan. Hakee pari jatkopalloa, lyö ne kenttään, niin se peli on siinä. Mutta katsotaan, ne pallot vaan pitää ottaa. On hieno syöttö sekin. On ongelmia Vasilevia. Nyt tarjotaan jätkille jatkopalloa. Tässä Santeri saa hyvän passi, hieman jää keskelle, mutta kyllä pystyy... Kyllä se laittaa sen sinne! Kyllähän se Santeri tekee sen. Hienosti taittaa tuonne viistoon. Kyllä nyt on saatu hieman liettualaisia horjutettua tässä. Syötöllä ensin ja sitten hyökkäykset vähän niin kuin... Ja aika lisä. Tässä molemmat joukkueet ovat käyttäneet kyllä aika tiiviisti nämä aikalisät erissä. Että sinällään taktisesti ollaan hereillä, jos jotain rupeaa tapahtumaan. Kyllähän tästä vielä ottelu saatiin. Kyllä, siellä näkyy katsomossa myös Mikko Vartiainen, HVV:n entinen puheenjohtaja siinä valkoisessa paidassa, juuri meni piiloon. Muutenkin tuttuja naamoja siellä näkyy HVV-lippiksiä useampiakin. Onko siellä Viki Koskivaarahan siellä hymyilee leveätä hymyä, joka on tuttu näky täällä Hietaniemen rannalla. Harva se ilta hän on täällä. Mister Kaivuri. Myöskin tämän turnauksen järjestelyissä ja rakennuksessa tärkeässä osassa. No niin, katsotaan miten tämä saadaanko tämän turnauspakettiin lyhyen vai pitkän kaavan mukaan. Toki täällä toivomme, että saadaan kolmas erä tähän ja kunnon huipennus ja suomalaiset vielä voittoon tästä pienestä sillasta, jos tämmöisiä painitermejä käytetään. Että olkapäät eivät ole vielä matossa, mutta vähän sillassa ollaan. Joo, kyllä tässä vielä pitäisi nyt punnertaa sieltä tataamista itsensä ylös. Jyrki hakee lasit takaisin ja lähtee syöttämään. Katsotaan, miten tuo ilta-aurinko tuolta alkaa loimottaa. Se voi vielä muuttaa sitä pelin luonnetta, jos tämä menee sinne kolmanteen erään. Niin... Hyvä syöttö Vasiljeville, mutta Vasiljevin hiha pitää heittorajamerkillä mennään, mutta se ei toimi, koska Vasiljev tyhjentää käden sinne viistoon. Vähän on sekä torjunnat että noin kovien lyöntien puolustukset jäänyt uupumaan. No kyllä toistaiseksi. No kyllä. Että sillä se vielä kääntyy. Joku hyvä suoritus pitää tehdä, koska vastustaja ei näytä kyllä yhtään taipumisen merkkejä tässä vaiheessa. Hieman puolittainen tsekki siinä Santerilta, jonka Vasiljev hakee ja naulaa sen sinne. Kyllä nyt on ottelupallo. Pitää antaa kredittiä vastustajalle. Pitää antaa kredittiä, ei tässä muu auta. Aivan virheetöntä suorittamista kyllä. Jyrki tämä Santerilta ei ole peli ainakaan tähän asti ollut parasta, mutta kyllä vastustaja on ollut erittäin hyvä. Ottelupallo. Robertas Juknevic. Jyrki laittaa toisesta, mutta mies ottaa pallon kiinni. Takapouki ei jää. Juknevic tarjoilee vielä kaverille siinä viimeisen pallon, mutta Santeri Sireen pitää joukkueen mukana pelissä. Still alive. Siinä on se vielä se pieni elämänlanka. 18-20. Kaksi palloa pitäisi voittaa tästä seuraavasta kahdesta pallosta, jos eli meinaa vielä päästä. Liettualaiset pääsee siis vastaanottotilanteessa hyökkäämään, eli heillä on tässä etu, mutta jos saadaan painetilanne luotua toiselle puolelle, niin kaikki on vielä mahdollista. Tällä kertaa mennään Juknevicille. Osuuko verkkoon? Ei, kyllä se menee torjunnasta leveäksi. Ja meillä on voittajat. Hieno Hietso Open-turnauksen voittajat. Vasiljev Juknevic. Aivan uskomattoman hienoa peliä. Aina voidaan jossitella, jos Jyrki ja Santeri ovat saaneet sen parhaan pelinsä käyntiin, niin mitä olisi tapahtunut. Mutta nyt ei paremmuudesta jäänyt epäselvyyttä. Mahtava joukkue kyllä. Aivan hieman tuntemattomia nimiä minulle ennen tätä kesää. En ollut oikein rekisteröinyt miehiä laisinkaan, mutta huhut tuolta Suomenlahden toiselta puolelta alkoivat kiriä. Ja kyllä oli kovia kavereita. Ja molemmat kyllä, toinen saida ottaisi koko pelin ja toinen torjuu sitten loput, niin joo. Eipä siinä jäänyt kyseltäviä.
Ei, aivan ansaittu voitto. Ja jälleen kerran jaamme palkintoja. Niitä Pekka tulee Törmä siellä harmaassa lippiksessään ja Mari Kivilahti siellä hänellä kaverina. Kuohujuomaa. Mä luulen, että ravintola Fat Lizardin joukkue, eli liettualaiset Arturas Vasiljev ja Robertas Jugnevic saattaa maistua tuo kuohujuoma. Sen verran kuivakassa kunnossa on kaverit, että saadaan loputkin. Sieltä palkitaan kolmas joukkue, eli Team Stahlhagen. Vili Topio tulee ainakin edustamaan joukkuettaan. En tiedä, onko jo Werneri Vetrion Ahvenanmaan lautta lähtenyt vai vieläkö hän on paikalla täällä. Team Härkönen Sertman, loistavaa peliä tänään. Pyry Topio, Pekka Piippo. Toppari veljessä tuon paikalla ainakin. Korjaan Topion. Pyry Topio. Ja toinen kolmonen oli Pyry Topio ja Pekka Piippo. Tässä näköjään on enemmän pronssifinaalisten hauteille. Ei taida saada. Werneri Vetriö. Mies tulee jostain Kallion hippiluolasta pikatilauksena paikalle. Eli Werneri Vetriökin löytyy tähän, eli Pekka Piippo uupuu enää. Uupuu tästä kolmanneksi sijoittuneesta joukkueesta. Siinä on sponsoripaita päälle. Ja sitten kakkossia Nurminen Sireen ja Team TMR Invest, Jyrki Nurminen, Santeri Sireen. Hieno turnaus heiltäkin, mutta tällä kertaa oli vain yksi parempi joukkue mukana kisassa. Ladies and gentlemen, champion of Pietsu Open 2020 from Lithuania, Arturas Vasiljev, Robertas Jusnevic. Ja voitto on tänään Liettuasta. Team Ravintola Fat Lizard, Robertas Jusnevic, Artur Vasiljev. Ja nyt kamerat laulamaan, laitetaan miehet riviin ja hymyt korviin. Kiitoksia myös ISTV ja Ruudun katsojille meidän puolestamme. Eli allekirjoittanut oli Ville-Veikko Savolainen ja Henri Tikkanen vieressä. Niin kiitokset ja anteeksi tästä ja palataan ehkä ensi vuonna asiaan. Turnaus oli kyllä kaikin puolin erittäin onnistunut, niin miksipä tätä ei jatkettaisi. Nimenomaan. Kiitoksia myös sinulle. Kiitos. Katsotaan, riittääkö tekniikka tämän kallin champagnen avaamiseen. Santeri Sireni siellä juhlakonsulttina kertoo, miten maalilahjakorttia kannattaisi käyttää. Kyllä nämä pojat hekin osaavat kyllä kuoharia oikein käyttää, eli todellakin ensin juopatellaan se loppua, kun sitä tyhjää pulloa ruvetaan revittelemään. Vielä saadaanko minun perus Venäjä-alkeen haastattelu pojilta.